No tervepä taas. Sehän oiskin jouluaatto. Ja torstaipäivähän se taitaapi olla. Perinteisesti matkalla hautausmaalle viemään muutaman kynttilän. Sehän on ollut tapana jonkunlainen video kuvata tässä tästä kynttilän vientireissustansa. Kyllä. Joo, se on varmaan monellakin tänä vuonna vähän erilainen joulu tuon tietyn asian takia, että rajoitettua on varmaan monella ja näin, mutta toivomme, että ensi joulu parempi olisi, että ja ensi vuosi muutenkin, että päästäisiin jo sanotaan, että alkupuolella jo tämä elämä alkaisi normalisoitumaan täällä meillä Suomessa ja muutenkin maalimalla. Eiköhän se siitä iloksi taas muutu, tai parempaan päin ainakin. Kyllä, joo. Kynttilän vientiä tälle päivään, ja huomennahan se olisi pikku eliksen haku sitten, ja sehän olisi huomenna iltapäivästä viimeistään, puolen päivän jälkeen viimeistään, niin striimiä sitten piteille varmaankin matkan nopeuttamiseksi, tai ainakin se tuntuu nopeammalta matka, kun piteilee riimiä, niin viimeistään puolen päivän jälkeen, mahdollisesti voi olla jo 11:kin jälkeen, riippuu vähän miten nyt tarkalleen ottaen sovin pojan äitin kanssa tuon pikku erikseen haun, mutta kuitenkin, että ei muuta kuin tulkaahan kattelemaan riimiä, jos kerkiettekin, kun sulattelun ja jouluruokien, konvehtien ynnä muiden herkkujen sulatellessa niitä, niin tulkaahan riimille porisemaan, jos ei ole muuta huomenna joulupäivänä sitten. Joo. Itsellä menee kyllä varmaan tämä päivä hyvinkin rauhallisesti, että en ole mitään kyllä joulusysteemejä, en ole hommannut, kun aamulla lähden reissuun päälle, niin mitäpä tuota semmosia. Näin se on, joo. Meinasin tuossa, että pistän nyt jo riimiä vähän tässä matkaa. Tai riiminä pian tämänkin, mutta ajattelinpa sitten, että no, olisikohan noita katsojia ollut, että joulukiireethän ne on ja jouluherkut sun muut, niin vietäänpä näin. Joo, tuollahan sitä, niin kuin on tullut aina sanottua, että tuolla se ei varmaan häävijoulu oo olla, ja tänä vuonna varmaan vielä vähän huonompi, kun eiköhän ne oo tapaamisiakin rajoiteltu melko paljon jo muutenkin, ja nyt jouluaikaan liian mitenhän on vankiloissa tapaamissysteemit sallittuja, että taitaa olla aika rajattua meininkiä. Mutta se on sielläkin nyt semmoista sitten. Jokohan täällä on paljon porukkaa. No, täällä varmaan moni jo käynyt. Kello on itse asiassa 11:28. Pientä lumisajetta ja pakkasta näyttäisi olevan 2 astetta. Ainakin auton mittari väittää niin. Joo. Se on taas se aika vuodesta, että kynttilän vientiä. Kuuluuko teillä perinteisiin katsojilla haudalla käyntinä jouluaikaan? Tai mitä perinteitä teillä yleensäkin jouluun kuuluu? Kuuluu, että
Joo, taitaa olla paras mennä tänne. Tai ainakin täältä. Täältä ainakin ajamme tuonne, joo. Eiköhän sitä täältä sitten. Täältä sitten. Joo. Ajetaanpa tuonne. Ajetaanpa sittenkin tuonne. Olisiko tuolla? Olisiko tuolla sen verran tilaa? Tuolla on ainakin mulle paikka. Tai meille paikka. Ajetaanpa tän. Joo. Minäpä poikkean tuolla hautuumaalla, niin palataanpa sitten asiaan hetken kuluttua. Joo, kynttilethän tuli vietyä ja tuota, kyllähän tuolla jonkun verran porukkaa oli ja jonkun verran jo oli käynytkin, että kynttilöitä oli haudoilla ja näin. Ja koko ajanhan tänne porukkaa näyttää tulevan samoissa asioissa. Joo, tosiaankin mummu ja papaa haudalle siinä vein kynttilät ja sitten isällekin sinne muualle haudattujen muistopaikalle. Isähän ei ole tänne haudattu. Ja tuota, periaatteessa häntä nyt ei ole haudattu mihinkään sillä lailla, mutta niin kuitenkin, ja täytyy sanoa, että isän kuolemastahan on nyt se vähän vajaa 1,5 vuotta, niin tuota, jos vertaa viime joulunakin isälle laitan kynttilä samaan paikkaan tuonne ja näin, niin täytyy sanoa, että no nyt ei ihan niin paska fiilis tullu, että tuota, mitä viime jouluun vertaa. Että pikkuhiljaahan se jollain lailla alkaa helpottaakin tietenkin. Jossain suhteessa ja sen alkaa niinku hyväksyä, käsittää ja näin, mutta huomasinpa vaan tosiaan semmosen tuossa, että ei niin paska fiilis tullu, mutta ihan hyvää niin. Ja käyn nyt taas kynttilätkin viemässä ja näin. Niin. Sehän se on ollut perinteenä. Katsoa mitä tässä keksis. Näitä kyllä mä itse asiassa tiedänkin mitä mihin minä menen, mutta niin enpä kerro teille. Joo. Nyt näyttää 1 astetta -5 lämpömittari autossa. Kyllä, kello alkaa olla 12. 12, joo, ja jouluaatto. Joo, enkä minä muuta tässä paljon enää osaa sanoa. Tosiaan huomenna tulee riimiä viimeistään 1,5 päivän jälkeen ja näin, että semmoset nyt lähinnä suunnitelmat sen suhteen ja tuota, tai tämän tupeen suhteen ja eikä tässä varmaan muuta kuin erittäin hyvää ja rauhallista joulua vaan kaikille. Ja mehän palataan asiaan videoiden merkeissä sitten jossakin vaiheessa, että täytyy koittaa pikku eli nyt joululomaan aikaa saada houkuteltua johonkin
videon tekoon pitkästä aikaa, kun sitä on toivottu niin monta kertaa, niin jospa se nyt intoutus joulun kunniaksi, mutta katsotta. Mutta joo, rauhallista ja erittäin hyvää joulua vaan kaikille, niin palataanpa asiaan, kun aihetta ilmenee ja nämä kuvat ja nämä tunnelmat, se on moro.